Heipä hei! Hyvää iltaa ja tervetuloa lennolle. Tällä kertaa ennalta äänitettynä ja ilman facecamia, koska tämä on aivan uusi juttu. Mä olen päivittänyt hieman konetta, niin kuin näette otsikostakin, tämän videon otsikosta. Ja minä olen myös hankkinut uuden näyttökortin, ja tämä hässäkkä minä enkoodaan AV1 HDR-videona, joten katsotaan ja toivotaan, että kaikki menee hyvin. Ja syy, minkä takia mä olen, mulla ei ole facecamia ja kaiken ja sen sellaista, on se, että haluan osoittaa, millainen on X-Plane 12 suorituskyky tämmöisessä tilanteessa. Pari freimiä tippuu siitä, kun mä teen aktiivisesti äänitystä tai siis kuvausta samaan aikaan. Mulla on Task Manager auki, josta näkee, että mulla on tosiaan Radeon RX 7900 XTX, eli aika englanniksi on uncompromised, näytön ohjaan, jonka olen hankkinut ilman kompromisseja, ja halusin kokeilla, että millä tavalla se pelaa silloin, kun mennään lentosimulaattoria tällä. Ja yksi hyvä puoli siinä, että mulla ei facecamia, on se, että te näette tämän frame-laskimen ja kaikki nämä tiedot täällä, niin tiedätte tosiaan, mikä se on se perus suorituskyky oletuksella. Muuten tämä kone on sama, eli mä oon rakentanut tämän vuonna 2019. Prosessori ja muistikomponentit ei ole enää kaikkein uusimpia. Mulla on i9-9900K on prosessorina, ja mulla on 24 gigaa. Niin, mulla on 32 gigaa käyttömuistia ja mulla on 24 gigaa näyttömuistia. Ja kuten perinteistä, silloin kun testataan uutta simua tai uutta kokoonpanoa tai muuta, niin mennäänpä nopeasti Finski-lento Helsingistä Tukholmaan, ja se aloitetaan laittamalla koneeseen virrat päälle. Ykkönen, tuonne pitäisi tulla valot. Tuonne ylös. No, laitetaan toinenkin päälle. Laitetaan ground power unit päälle. Niin saadaan samalla external power. Ja ERS 1. ERS 2. Ja ERS 3. Ne menee kaikki lainiin. Mulla on tabletti ja muut, eli mä pystyn käyttelemään lentotietokonetta, kunhan mä muistutan itselleni, miten se tehdään. Ei tolla vaan. Eiku just tällä. Yes. Eiku ei. Eiku joo. Eiku ei. Häh? Ai, tämäkin toimii. Vai toimiiko? Katso, toimii. Noni. Eli joo. Mulla on siis tabletissa lentotietokone, ja sillä mä voin ilmoittaa, että me menemme EFHK:lta Essaan. Ja meillä on valmiina reitti, joka on tuo perinteinen. Meidän flight number on Finnair 819. Ja ERS align on ref confirm align. Sieltähän myö lähdetään. Ja sitten, mitäpäs meidän lentosuunnitelma sanoo kaiken maailman painoista ja kilkkeistä ja sen sellaisista. Otetaan cargo packs, kaikki mahdollinen. Meillä on siis polttoainetta otetaan ensin. Sitä tulee 4674 setse. Noin
Ja porukkaa meille tulee 116 kaiken kaikkiaan, joten... No? 116. Setse. Ja kargoa meille tulee niin, että meidän zero fuel weightin pitäisi olla 5332, eli meiltä 1200 kargoa pois. Elikkä ton verran set. Ja sit meillä pitäisi olla performanssidata todella lähellä sitä, mikä meillä onkin. Ja se antaa meille... Se antaa meille tota... Mä teen tämän nyt silleen, että ette näe. Mä teen sen tossa tabletin kautta, koska se on niin paljon helpompi ohjelmoida nää painot sun muut. Silleen, että mä katon tätä ruutua. Meidän zero fuel weight on siis 53.3. Ja zero fuel... Niin, zero fuel center of gravity on 22.4. Nyt tulee aivastus. Hetkinen. Ei se aivastus tullutkaan. Tai sit se tulee just nyt, kun mä ajattelin, että jaha, ei se tullutkaan. 22.4. Ja block fuelia meillä oli tosiaan se 4.7. Noin. Ja nyt näette tuolla, että ne on kaikki siellä sisässä. Tuonne voidaan laittaa flight plan, siellä onkin kaikki, paitsi että niin tosiaan, mikäs on säätila tällä hetkellä? Se on sellainen, että 300.06 on tuulet, eli lähdetään 22 raitilta, niin kuin perinteistä on. Ja Adivoon ei oo, joten heittää vaan noin ja noin. Katsotaan, onko tuolla muuta epäilyttävää. Ei oo, joten heitetään sinne saman tien myöskin tuo meidän... Se on... Essan on siis... Rival on... On 19 right. Ja Xilan... 5 papa. Insert se. Ja onkohan toi disko tarkoituksenmukainen? Ehkä se on, niin mä nyt jätän sen sinne. Sitten performansseja. Jälleen kerran tää on helpompi, jos mä katon... Va? Okei. Okay. Katson performance dataa. Meidän lähtö on flaps 2 up 1.2. Ja paljon meillä on... Meillä on... 10.16 on QNH. Joten se heitetään... Metsästetään oikea klikkispotti. 10 ja... 10 ja 16. Mä todella toivon, että ne korjaisi ton. Niin myöskin halusin laittaa flight directorin päälle. Anyway, meillä on vielä irsiä, joten ei saada niitä. V2 on 122, V-rotate on 118 ja V1 on... Sovitaan vaikka 116. Ja meillä on tosiaan on 12 astetta, niin flexataan 35. Ja initistä mä katson vielä, että meidän
Cruise level tuli tuolta 380, se on oikein, ja cost index on 5, se on oikein. Joten voidaan pyytää vaan vintsejä, niin sieltähän niitä ilmestyy. Kuten ehkä huomaat, mulla ei ole ihan absoluuttisesti maksimein grafiikka-asetus. Mun grafiikka-asetukset on tällä hetkellä tämä. Mä huomasin, että rendering distance tappaa sen ihan totaalisesti. Anti-aliasing mulla on vaan 2 kertaa MSA, koska mun resoluutio on 1440p. Elikkä silloin ei tarvii ihan niin paljon anti-aliasingia, joskin sen huomaat pienistä sahalaidoista. Mutta siis X-Plane 12 on yllättävän paljon sahalaitaa sen renderissä muutenkin, että se on... Se on ehkä, ja tosiaan rendering resolution ja texture quality mulla on täydessä, koska mulla on 24 gigaa näyttömuistia, niin ei tarvitse kauheasti kompromisseja tehdä sen suhteen. Se ei lopu ihan äkkiä. Sitten, ai katos, meillä ei ole emergency lightit vielä, meillä ei ole beaconia vielä, meillä ei ole läkää polottako. Ja meillä voisi logo mennä ykköseen myös, ja voidaan laittaa polttoainepumput ja APU päälle. Mä teen tämän nyt, kuten huomaattekin, niin ehkä aika nopeasti, koska tää on enemmänkin suorituskyky demo ja myöskin testi sille, että miten tämä näyttökortti toimii versus edellinen näyttökortti. Ja niin, sitä mä en muistanutkaan sanoa, että syy siis, minkä takia mun täytyy hommata vähän jo etuajassa mun veronpalautuksista tää näyttökortti, oli se, että toi mun vanha näyttökortti, jos ootte ihmetellyt, minkä takia mulla ei oo tullut striimejä pitkään aikaan, on se, että mä yritin vaikka kuinka monta striimiä, ja joka kerta näyttökortti kaatui. Ja striimi jäi siihen. Ja se alkoi vaikuttaa jo mun töihinkin, koska mä teen mediajuttuja työkseni, niin oli semmonen, että okei, ollaan siinä pisteessä, että se nyt vaan ei enää toimi, että jos mä voin luottaa mun näyttökorttiin. Ja sen takia mulla nyt sitten on tällainen aivan järjetön näyttökortti hankittuna, koska mä myöskin future-proofaan sitä, että sitten kun taas mä oon työtön ties kuinka kauan elämästäni, niin sitten tiedä sitten, että koska on mahdollisuus seuraavan kerran taas päivittää konetta, ja sitten on kivempi päivittää se nyt, ja mä saan ihan järjettömät veronpalautukset, niin mulla oli varaa ostaa tämmönenkin. Joskin täytyy sanoa, että ja iso syy, miksi mä siirryin AMD Radeoniin, oli se, että hinnat on todella paljon järkevämpiä. Tää niiden kaikkein tehokkaimman luokan, onks mulla vielä toi tehokkaimman luokan, eli lippulaiva näyttökortti RTX 7900 XTX, ei edes XT vaan XTX, maksoo 1164 €. Ja tän suorituskyky vastaa noin about Nvidia 480, joka maksaa 1,5 tonnia - 2 tonnia. Joten se on huomattava säästö niin kuin verrattuna suorituskykyyn, mikä siinä saa. Ja mitä mä oon kuullut, niin ihmisillä ei ole mitään ongelmaa ollut Radeonin kanssa. Jopa ray tracing toimii. Mä pystyn pelaamaan Portal with RTX:ääkin, vaikka ne sanoi, että joo, se ei toimi Radeoneilla. Kyllä toimii. Hyvin sain pelattua sitä jonkun aikaa. Tää on hiljaisempi, tää on isompi, siinä on isompi heatsink ja kolme isoa tuuletinta, mutta ne on todella hiljaiset. Tämä on paljon hiljaisempi kuin se mun 2070. Niin tosiaan se mun edellinen näyttökortti oli 2070, jonka mä hommasin Outletista silloin 2019. Mutta jos niinku katsoo tämä niinku tallennus, mikä toivottavasti menee, tarkistetaanpa sekin nyt vielä. Kyllä se menee. Niin se compute 3%
3D 48%. Mä luulen, että mun CPU on enemmän niin kuin bottleneck tämän kanssa, kun tuo GPU. Mä laitan nyt ton pois, koska sekin itse asiassa vie jonkun verran frameja. Ja kuten näkee, niin mulla on aika, varsinkin resoluutioita kun katsoo, niin Simo näyttää ihan hyvältä. Joskin saha laitaa on, se nyt vaan tuntuu olevan juttu tässä explainissä. Mä kokeilin myöskin tosi äärimmäisillä asetuksilla Microsoft Flight Simulatoria, ja siitäkin täytyy tehdä ehkä video tai striimi. Mä menin Pariisin keskustaan ihan maksimeilla, niin kyllä sillä saa mun järjestelmän kyykkyy vielä. Mä luulen, että sillä saisi aika pitkälti minkä tahansa järjestelmän kyykkyy vielä toistaiseksi. Laitetaan APU-generaattori ups päälle, kun APU bleed päälle. Sitten voidaan ottaa itse asiassa external power pois. Noin. Ja tosiaan Better Bushback ei edelleenkään toimi, joten joudutaan tekemään ison maailman tyyliin powerback, mikä ei ole ollenkaan realistista, mutta no, ei nyt mahda mitään. Suomessa on 5000 on initial clearance, joten laitetaan se. Ja sitten voidaan minun puolestani, missä tapauksessa muidenkin puolesta, voidaan varmaan niin. Kes tuolla on? Cockpit oxygen regular. Okei. Okay. Fine. Tässä on mun kaikki irti. On. Voidaan ruveta starttaamaan moottoreita. IGN start. Kakkonen. Rotation. Voidaan mennä katsomaan efektejä. Kakkonen on tällä puolella. Ja tosiaan, toivottavasti tällä saa gremlinit taltutettua näyttökortin ja simukäytön suhteen. Mä oon tosiaan yrittänyt striimata varsin usein tuloksetta. Joten tulos on ollut se, että mä oon ollut niinku livessä ehkä 20 minuuttia ja sit mun simu on kaatunut riippumatta simusta. Niin toivotaan, että nyt on. Jos tämäkin video loppuu yhtäkkiä, niin tiedätte miksi. Mutta kaikki mitä mä luin, niin viittasi siihen, että se on GPU-ongelma. Ja mä oon kyllä käyttänyt sitä aika paljon ja aika rajusti sitä 2070, niin ei se sinänsä ole edes mikään ihme. Master 1, ei kun Engine 1, Rotation. Ignition. Performanssisivulle. Voidaan tuoltakin heittää GPS primary pois ja check takeoff data. Yes. Scrollataan taas toi siihen, missä me oikeesti ollaan. Noin. Op. Ups. Hehe. Yes. Sitten voidaan laittaa engine normal. Ground spoilers armed. Ja laittakaahan turvahvöitä. Ja nollako kakkonen.
Ja pushback. Tai siis powerback. Let's go. Let's go. No, mä en muuten laittanut. Entäs toi transponderi päälle kans. Ja näin ei tosiaan oikeassa elämässä tehdä, koska se on kovasti tuhmaa. Speed brake päälle. Ei speed brake, siis parking brake. Reverserit pois. Ground spoilerit takaisin. Flaps 2. Yes, sir. Mulle sanottiin, että ton pitäisi toi cabin check laittaa valmiiksi, kun painaa tosta, mutta ei se ole vielä kertaakaan tehnyt niin, joten en tiedä. Ehkä siinä kestää vähän aikaa, tai sitten mä oon ymmärtänyt jotain väärin, tai sitten asiat on vain hassusti. Joka tapauksessa parkkeeru pois ja otetaan takseilun kannalta elämä. Ai niin, joo, voisi laittaa taksivalot päälle. Ja strobo, koska me ollaan lähdössä. Zulu Golf is available, mä päätin justiinsa. Takeoff config. Jos mä löydän sen klikkipisteen jostain. Takeoff config normal. Approaching. Two, left. Cleared to cross. Senkin mä päätin, kun ei lennon johtoa. 30 freimiä. Varsin sulavaa, varsin korkeilla grafiikka-asetuksilla. Mä kokeilin aikaisemmin silleenkin, että mä nostin grafiikka-asetuksia vielä korkeammalle ja sit se oli niinku siinä 20-25 välillä oli freimit. Mut mä mieluummin tiputan vähän laatua konsistentin, mukavan framerateen saamiseksi kuin maksimoin ihan absoluuttisesti silmäkarkin, koska kuitenkin olennaista on tämä lentäminen, ei tämä katsominen. Ai niin, ja sitten mä tein tänne uuden näkökulman, mikä on tämmöinen hauska, että näkee vaan eteenpäin. Oho, tulee vähän vesipisaroita. Mä mietin, että onko se, kuvittelinko vaan, mutta mun näköjään vähän. Katson ulos ikkunasta, että onko siellä sen näköistä, että saattaa tulla vesipisaroita, mutta kyllä se itse asiassa en olisi ihan hirvittävän yllättynyt, vaikka vähän olisikin. Joo, ei toi cabin check me pois. Onks toi? Onks se toi? En tiedä. Yes, sir. Joo. APU bleed. APU pois. Saatiin lähtölupa. Päätin senkin, joten heitetään valot siihen kuosiin, että kohta lähdetään. Ja sanoisin, että eipä kai siinä. Minusta me ollaan valmiita starttiin.
Muuten Radeon kortti on myös yhteensopiva. Mun näyttö on G-Sync näyttö ja senkin katse se osaa tehdä vertikaalisynkin tai adaptiivisen synkän. Manual flex. Eddy knots. V1. Rotate. Positive rate. Gear up. Thrust climb. Get to 25. Flight level 250. Lap 6. Spoilers disarmed. Flaps up. Todella smooth. Ja vaikka itse sanonkin, ja kattokaa miltä tämä näyttää. Nyt täytyy ottaa clickbait-kuva. Vaikka onkin vähän vanha CPU, niin kyllä suorituskyky kaikissa peleissä on noussut aivan häkellyttävän paljon. Standard Baro. Ja autopilot. Ja tämähän on varsin vauhdikas hyppäys suorastaan vaan, mitä tulee lentoihin. Pilviasetukset mulla tosiaan on ihan maksimissaan. Ja no okei, tää nyt ei ole ehkä paras kohta niiden arviointiin, mutta tota noin, täällähän sitä mennään. Tää HDR melkein tekee nää pilvet liian kirkkaiksi. Ja climb flight level 380. Ei optimal climb, kun ihan normaali climb, kiitos. Kympitonni rikki. Näytetään valoja pois. Ja siitä päätsi pois. Ja mun täytyykin hypätä ihan pariksi sekunniksi pois tästä, koska
meidän älyvalo on pois päältä, niin mä en saa tänne huoneeseen valoja. Te ette tiedä siitä mitään, koska mulla ei ole facecamia, mutta jos olisi, niin se olisi käytännössä ihan pimeä, joten ihan pieni hetki vaan. No niin, nyt on vähän balanssia mun ympäristössä, ettei ole vaan ihan hullun kirkas toi näyttö, eikä ollenkaan mitään muuta valoa huoneessa, mikä alkoi ottaa silmiin vähän ikävästi. Tää on tämä näkymä eteenpäin ilman mitään näitä ohjaamo-juttuja, mikä on itse asiassa, tämä on itse asiassa aika hauska. Täysin, että tänne saa tällaisen, niin mikspä ei. Ja tosiaan tuolla näkyy, ainakin mulla näkyy, en tiedä miten hyvin näkyy tuossa tallenteessa, mutta tuolla on just tosi paljon tuollaista sahalaitaa, mikä, joo, mulla on se toi anti-aliasing on vähän alhaalla, mutta silloinkin kun mä laitoin tän ihan absoluuttiseen maksimiin tän Simun, niin sitä on silti X-Plane 12 todella paljon. Mä en tiedä, onko se Vulkan asia vai onko se vaan se, miten nää grafiikkajutut on toimii X-Planeissa. Koska sitten taas Microsoftin Simussa sitä ei ole yhtään niin paljon. Hetki, miten se meni nyt on? Näkyykö meillä tuolla? Se on Top of Descent, näkyykö meillä Top of Climb, ja tuleeko meillä Top of Descent ennen kuin me ollaan Top of Climbissa? Se ei sinänsä olisi välttämättä edes mitenkään sanoin kuvailematonta näin lyhyellä reitillä, koska 380 on aika korkea kruisekorkeus tämmöiselle lennolle, mutta itse asiassa fun fact, jos on tämmönen reitti, jossa kone ei missään vaiheessa kruisaa, vaan se vaan nousee ja laskee non-stop, niin se on kaikkein polttoainetehokkain tapa lentää, koska mitä korkeammalle sä menet, sitä enemmän ilmavastuus vähenee, ja koska sä kevenet, sä voit koko ajan mennä ylemmäs, ja sit tietysti alas tuleminen, sun moottorit käytännössä menee illelle, ja se on sillä näppärä. Joten lennämme erittäin ekologisesti. No, me lennetään tosi ekologisesti jo ihan sen puolesta, että tää on simulaattori. Mutta ellei sit tuolla jossain oo joku. Toi kyllä vaikuttaa vähän aikaiselta Top of Descentillä. Katsotaas mitä nää näyttää nää. Niin ei se edes näytä vielä Top of Descentia, koska ehkä se on sitten kuitenkin, se näyttää vasta Top of Climbin, koska Top of Descent on sininen, eikö se ole? On! Joten toi on Top of Climb. Missä on Top of Descent? No, toivotaan, että se ilmestyy, koska muuten on ikävä lentää. Tai eiköhän vaan. Tää on tosiaan Flight Factorin 320, eli tää on oikeastaan frame intensiivisin kone, ainakin jonka mä omistan Simulle. Ja tää on tästä vielä se extended versio. Wing view. Uudessa
uudella graafisilla standardilla ja näyttäähän tuo nyt aika makealta, jos katsoo noita maa tekstuureitakin, että miten ne renderöi, ja kyllä pilvetkin näyttää kivolta. Ja nämä on siis X-Planein oletuspilvet. Sää on kans X-Plane 12 sisäänrakennettu säämoottori, koska mulla on ollut tosi paljon ongelmia vielä Active Skyn kanssa, mutta sehän onkin beetassa. Ja ilmassa, niin kuin useinkin, niin freimit sen kun paranee. No okei, okay, no joo, heti kun ei kato pilviä, niin nousi 5-6, lähes 60. Rupee kattoo kauemmas, niin 27. Aika hyvin. 34, 35. Ja kokpitissa vähän päälle 30. Mikä on niin kuin raskaalle simulle, sehän on äärimmäisen hyvä framerate. Ja mun CPU time on pidempi kuin mun GPU time, mikä nyt on ehkä ihan ymmärrettävää, koska GPU on 4 vuotta uudempi kuin CPU. Ja ylipäätänsä 7900 XTX tuli markkinoille 5 kuukautta sitten, että tää on ylivoimaisesti uusinta hienoutta, mitä mulla on koskaan ollut. Joskin silloin, kun mä rakensin tämän koneen, niin toi i9 oli myöskin aika häkellyttävää mainiutta. Se mulla kans on pieni huoli, että kun mä ajoin tällä benchmarkin ekaa kertaa, niin mun virtalähde ylikuormittu ja sammutti koneen. Ja mä olin huolissani, että oi saasta, että nyt kun mun pitää rahoittaa jollain ylvellä vielä uusi virtalähdekin, että riittää jerkku. Mutta sit mä oon kokeillut aika stressaavia testejä peleissä ja muissa sen kanssa, ja tuntuu, että koska tosi käytössä harvemmin se sekä CPU että GPU menee ihan 100%, niin kuin siinä tapauksessa meni, niin sen takia se ylikuormittu, eikä se ole kertaakaan sen jälkeen ylikuormittunut. Ja GPU, tai siis PSU, eli virtalähde on vielä sen verran laadukas, että se harmittomasti käynnistää itsensä uudestaan. Se ei niin kuin, se ei aiheuta vaaraa itse tietokoneelle, jos se ylikuormittuu. Mutta varmuuden vuoksi varmaan jossain kohtaa sen kuitenkin päivitän, että siinä on nyt 850 wattia, että et, niin kuin näiden osien virankulutus alkaa olla aika hurjaa tasoa nykyisin, mutta sellaista se on. Musta usein kun lentää tätä, niin top of climb on just tossa Bogoxin jälkeen ja toi top of descent on vähän ennen rungaa. En katsotaan toteutuuko se tälläkin kerralla. Musta on vähän outo, että se ei anna mitään sinne, mutta ehkä mä en vaan normaalisti katso sitä näin aikaisin. Edelleen nämä pilvet on, tai siis varjot on edelleen ihan tämmöstä sahalaitaa, mikä on musta vähän epämiellyttävää. Mä en tiedä, miksi toi X-Plane haluu tehdä sen just tälleen, koska se on musta aika rumaa. Täällä on kaikki kuosissa. Lento etenee suunnitellulla tavalla ja tarkistetaan, niin kuvauskin menee
tai siis tallennuskin menee ihan sujuvasti. Kato, nyt tuli vasta 40 minuuttia täyteen, kun mä edelleen pidän kiinni siitä, kun joku sanoi, se taisi olla Cat Strator, joka sanoi, että jos 45 minuutissa on ilmassa, niin sit on striiminopeudeksi tarpeeksi vauhdikas pre-flight, ja nyt me ollaan melkein kruisailukorkeudessa ennen kuin se 45 minuuttia tulee täyteen. Se saatetaan hyvinkin olla kruisailukorkeudessa siinä, kun 45 minuuttia tulee täyteen. Ja tässä on vielä höpötetty kaikkia muuta GPUista ja sen sellaisista. Mutta siis, nyt kun tämä taas toimii ja mun simulaattori-innostus on ollut nousujohteinen viime aikoina, niin saattaa hyvinkin olla, että niitä striimejä tulee enemmänkin. Että niin harvat, jotka on oikeasti ollut livenä, niin on myös nähnyt niitä epäonnistuneita striimejä. Mä en ole vaan sit laittanut niitä striimiarkistoja julkiseksi, koska kuka haluaa nyt katsoa 20 minuuttia pre-flightia ja sitten simulaattori kaatuu. Ihan turhaan mä oon sit laittanut niitä edes mihinkään. Mut mä oon miettinyt, että ehkä mä teen jonkun superkatin kaikista niistä kerroista, kun mun simulaattori on kaatunut, koska niitä vuosien varrella on aikaa paljon. Ja välillä se on aiheuttanut musta todella epätoivoisiakin fiiliksiä, kun on vaan silleen, että mä vaan haluaisin lentää simulaattorilla ja sit se vaan kaatuilee. Mielenkiintoista tulee myös olemaan, koska tää on eka kerta, kun mä käytän AV1-koodekkia mihinkään. Ja sen pitäis näyttää ihan pirun paljon paremmalta, niin kuin samoilla bitrateillä tai sit samalta tosi paljon matalimmalla bitrateillä, niin mulla on sama bitrate kuin mulla on striimatessa yleensä. Niin tulen katsomaan mielenkiinnolla sitten tallennetta itekin tai YouTubesta sitä, että mikä se lopullinen. Katos, nyt kun ollaan näin korkealla ja alla on lähinnä merta, niin on noussut yli 40 frameit. Ulkokuvassa 50. Nois. Mä en muista, onks nää muuten nää rannikkoalueet mulla. Ne saattaa olla satelliittikuvia, mutta mä en oo ihan varma enää, että mikä on ja mikä ei. Heti muuten, kun rupes tulla pilvi, niin tippu freimit. Joskin sit jos katsoo vain yhtä pilveä, niin sit se taas nousee. Sit jos katsoo tonne, missä on paljon pilviä, niin se tippuu. Ihan kohta top of climb. Sitten mä voisin vilastaa, että menikö 45 minuuttiin top of climbiin asti. En kyllä melkein koskaan teen noin vauhdikkaasti ihan senkin takia, että striimatessa on kiva jutella chatille ja muuta, ja nyt kun ei ole sitä, niin mikäs tässä on? Tämä lähestulkoon niin kuin HC-simulaattori speedrun Helsingistä Tukholmaan. Mites tuolla sitten, kun mennään pidemmälle, niin meillä on rungassa 240. No onhan täällä. Decelerate! What? Decelerate ite! Mulla on autopilotti päällä. Miksi mun pitää deceleroida? Mä ollaan
enkä dieselereitä, mutta on tuolla Top of Descent. Miten niin decelerate? Jos joku ymmärtää tämän käytöksen lentotietokoneelta, niin kertokaa minullekin, koska vai onko se vaan, että yritän katsoa. Vai johtuuko se siitä, että meillä on niin kuin meillä on oikeasti Top of Climb ja Top of Descent on niinku samassa. Se saattaa hyvinkin nimittäin olla. No, joka tapauksessa nyt on Top of Descent, enkä mä oon siitä, tai Top of Climb, mä en oo siitä silleen huolissani, kyllä me saadaan. Harvemmin on käynyt niin, että konetta ei saada alas. Laitetaan vaikka 10 000 tohon ja ei optimum descent, kuin ihan vaan normaali descent. Joo, kato, me ollaan jäljessä meidän descent pathista, mutta me saadaan se kiinni jo ennen rongaa, joten ei mitään ongelmaa. Elikkä toteutui se, mikä ajattelin aikaisemminkin, että noinkohan se toteutuu, että saadaan niin kuin samaan läjään. Tai mennään vaan pelkästään climb ja saman tien descent. Ilmeisesti olisi täytynyt vähän jo aikaisemmin olla descent. Voisin katsoa chart. Tiedä, onkohan mun puhelimessa chartit? Ei. Onkohan mulla tabletissa chartit? On. Katsotaas tota. Oho! Mä näen mun tabletillakin mun lentokoneen sijainnin. Wow, tässä niinku tabletin chartti appsissa. Katsotaas, me ollaan Star on Xilan 5 Papa. Niin onks siinä tarkoitus olla? On. Disco. Joo. Xilanissa flight level 150. Se on itse asiassa väärin. More drag. Tarjotaan vähän speed breakia. Ja sitten approach meillä oli 19 right. ILS on ollut 19 right, sen capture on 2500. Se. Vieläkin more drag. Speed break ja sitten vaan. Saadaan ton mukaan kiinni. Descent slope tossa. Oho, anteeksi. Mulla on noita allergiaoireita ollut nyt paljon, joten hetki. Suoritin hieman räkähallintaa. Joskin selkeästi paranemaan päin, että ne on oireet on vähenemässä.
vieläkin more drag. Joo. Laitoin vahingossa reverserit päälle, niin se heitti ton autothrottlen pois päältä, mutta eipä tässä sen suurempaa hätää. All right, ihan selkeä. Localizer on 110.7 ja sen ident on NSA. Ai ai ai. No, tää menee, tää stream menee, tai tää tallenne menee YouTubeen, joten kyllä NSA saa tämän tiedoston myös. Ai ai, kun näyttää hyvältä, Simo. Voi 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 voi. Ja ei ole kaatunut, Simu. Mä en oo päässyt edes ilmaan viime aikoina oikein ilman, että Simu kaatuu, niin selkeästikin asiat on paranemaan päin. Tykkään tästä eteenpäin näkymästä. Se on vähän sama kuin jos niin kuin oikeassa elämässä nojaisi eteenpäin ja katsoisi vaan tuulilasista eteenpäin. Mennään vähän yli silanin. Mut se taisi ollakin, itse asiassa joo, mun ei olisi tarvinnutkaan muuttaa sitä, koska taisi olla above 150. No. Tämä oli muuten yksi päivä hassu. Tää hauska, mä olin semmosessa työpaikan laajemmassa hyvinvointi kautta seminaari kautta tapaamispäivässä, jossa oli muitakin yksiköitä ja siellä sitten tulin rupatelleeksi yhden tyypin kanssa, joka piti kauhean siistinä, että mä lennän lentosimulaattoreita, ja sitten se tuli keskustelu siitä, että jos hän katsoo muuten, niin terveisiä. En dissaa sinua, vaan tässä kerron hauskana anekdoottina sen, että me keskusteltiin siitä, että en niin kuin, kun mä sanoin, että nämä on periaatteessa koulutustason mallinnuksia, että nämä järjestelmät pitäisi olla aika yksi yhteen oikean elämän kanssa. Ja sitten sanoin sille jo ennakoivasti, mutta mulla ei ole mitään harhakuvitelmia siitä, että mä pystyisin laskeutumaan lentokoneen, jos olisi semmoinen airplane-tilanne, että ei ole pilotteja ja mä oon ainoa. Mutta että mä pystyisin ohjelmoimaan kyllä autoländin. Mutta hän ei suostunut uskomaan tätä, sanoa, että kyllä pystyt. Että toisaalta olihan se sellaista hyvää niin kuin itseluottamuksen parantamista, että joo, että kyllä totta kai lentokone tulee ja paremmin laskeudut kuin kukaan muukaan, jos ei ole oikeita pilotteja kyydissä, ja oli silleen, no mut se on kuitenkin niin kuin oikea aerodynamiikka ja sellaiset, jos niitä ei ole kokenut, niin ne on kuitenkin aika eri asia, ja mutta oli, niin kuin, oli täysin vakuuttunut asiasta, että minähän tasan varmasti pystyn lentokoneen laskeutumaan, ja sit mä olin jossain vaiheessa vaan silleen, että okei, en pahastu, että hän on tätä mieltä, mutta joo, en pysty.
Kato, tuolla on 10 000, mä laitan jo vähän etukäteen seatbeltsit päälle, ettei unohdu. Ne on kovasti helppo unohtaa. Ai niin. Ne pitää laittaa enter desk data. Mä oon unohtanut desk datan. Joten... Light harsh. Essa Metor. Siellä on. QNH on 10.20. Temperature on 11. Ja windsit on 150/06. Decision height on 10. Mites tätä pitikään nyt lukea, kun mulla korjattiin, että mä luin tätä väärin silloin kerran. Laitetaan... nyt sä haluat speed break pois, silloin speed break up. Ja full confi, transition altitude 5000, kylmaar. Mites nyt Erkissä me ollaan? Joo, menee hyvin. Erkin ja ton Charlie India 19 raitin välillä on sen verran paljon, että hyvin voidaan kääntyä saman tien sieltä. 10 000. Valot. Prepare for landing. Yes, sir. Se oli vähän creepyä, että se sanoi. Se paitsi en ole sir. Mulle sir, ainoa hyväksyttävä sir on vaan Emma Nummisen. Yes sir, I can boogie all night long. Okei, en tee sitä enää, mä lupaan. Auto break, laitetaan medium. Mitäs muuta meidän täytyy säätää? Autobrake, parking brake päälle heti? Ei. Jos ei kuitenkaan, eikö mulla muuten ollut säätutkaa päällä? Mä en muista, onko se mallinnettu tässä edes. Niinku ton oletus säämoottorin kanssa. Alkaa kyllä olla nämä Arlandaan lennut sen verran rutiinia, että tässä ei kauheasti tarvinnut edes keskittyä lentämiseen. Tietysti mä sanon tämän nyt sillä varauksella, että laskeutuminen on vielä tekemättä ja siinä kohtaa voi kaikki mennä vielä helposti pieleen. Tämän nimenomaisen kortin huono puoli on vähän se, että siinä ei ole USB-C-liitäntää.
ei ollut kyllä siinä 2070-kään, mutta mä vähän odotin, että näinä aikoina voisi jo olla. Mä oon kyllä sitä mieltä, että musta me voidaan ton Erkin ja ton väliltä ottaa toi disko pois. Koska... More drag! Laitetaan more drag. Wait! En mä noin halunnut tehdä. Fucking plonker. Miksi se... Sano minä. Lisää drag-esiintyjiä. Laitetaan sitten. Miksi tää on nyt sitä mieltä, että me ollaan todella pahasti jäljessä meidän... Meidän descent. Ehkä mun ei olisi sittenkään pitänyt tota. Tules alas nyt sieltä sit. Speed break still out. Joo, kyllä se saa olla. Tai haluankin, että se on, että pysyy noin. Joo, mitäs mä äsken sanoin siitä, että tää menee niin, niin rutiinilla, ettei tässä kauheasti tarvii edes niinku keskittyä. Heti kävi näin. Nyt mä tiedän, minkä takia siellä oli track, eikä ja disco, koska kyllä sinne Erkkiin olisi vaan pitänyt mennä ja vähän suoraan ja kaartaa siitä sitten, mutta minä tällaisena ilmailun, virtuaali-ilmailun edelläkävijänä suoritan poikkeuksellisen hienon lähestymisen hieman standardiprosuista poiketen, mikä on ihan vain omaa poikkeuksellista kykenemistäni. Ai niin, ja voisihan mä tietysti edelleen palata siihen alkuperäiseen, mihin pitikin. Mutta meni jo 10.20 oli paikallinen baro. Tänä saa 110.7, on oikein 15 nautical mailia. Se on tulee kyllä silleen, se tulee aika äkkiä. Mutta itse asiassa nyt vaikuttaa siltä, että kaikki menikin ihan jees. 2500. As it should be. Sanoinko mä missään vaiheessa, että tässä on mitään epämääräistä tässä? En sanonut. Kaikki meni just niin kuin pitikin. Approach modi päälle. Cut 3 single, laitetaan autopilot 2. Ei mitään ongelmaa ollut missään vaiheessa. Just tälleen tää lennetään. Prikullisesti näin. Heitetään tuolta. Oho. Activate approach phase. Localizer star jo nyt. Aha. Se sitten kapturoi sen tolleen, mutta no, jos se nyt on sille kovin tärkeetä, niin... Kyllähän se käy näinkin, koska nyt me varmaan kaadetaan sitten takaisin tonne päin.
Tämän realistisempaa operointia ei YouTubesta näe. Flaps one. Ground spoilers armed. Flaps cocks. Have the field in sight. Hirveästi saha laitaa kyllä. Mut joo, se on... Ehkä pitää vertailun vuoksi lentää sama tolla Microsoftin sivulla. Ja flaps full. Localizer established. Glide swap start. Glide slope capture. Autopilotit pois, mennään loput käsin. Ja katsotaan, flaps full gear down 3 green. Before landing, checklist complete. Unohduin hetkeksi ihailemaan turhan paljon noita... tuota maisemaa ja noita puita sun muita, niin heti tipahdin turhan alas glide slopeista. Ei mitään ongelmaa. Ajauduin liian korkealle samasta syystä. Mutta ei mitään ongelmaa, hyvin tullaan. Hundred above. 500. Minimum. Continue. 400. Caution,
Taxiway. Caution. Taxiway. 200. Ei ole taxiway tämä. Retard 20, 10, 5. Caution, on taxiway, on taxiway. Reversers. Autopilot off. Flaps up. Otetaan tämä exitti. Reversarit pois. Hyvinhän se meni. Voidaan katsoa, jos muistan vielä siinä vaiheessa, kun kone on parkissa, niin voin katsoa ton replayn laskeutumisesta. Heitetään APU päälle, strobe pois. Pitää vähän pidemmän aikaa. Taksivalot. Hop. No, mennäs nyt siihen keskelle. Ja sitten etsitään meille joku portti. Toi on tuossa kulmassa just hyvä meille. Tuonne myö mennään. APU available. Tän, ups. APU bleed päälle. Neljä kakkonen. Sehän on vastaus elämään universumiin ja kaikkeen, joten se on just hyvä portti meille. Parkkeeraaminen on vakava paikka. Tämä on ehkä vähän ahdas paikka kyllä tämmöiselle koneelle. Ehkä tätä ei ole tarkoitettu ihan siihen, mutta parkkijarru laitetaan 3, 2, 1 nyt. Katsotaan mihin jäi. No ihan, okei, no meni tosta vähän yli. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Katsotaan muuten nyt tässä vaiheessa. Replay. Oh, kylläpä se tuli nopeasti. Mä oon tottunut siihen, että se kestää ihan kauheasti. Ennen kuin saa ton replayn näkyviin. Tää on tuolta pois ja katsotaan. Varsin tasaiselta näyttää. Mä olin ehkä vähän, joo, ja mä olin vähän turhan oikealla, mutta aika hyvin centerlinille loppuvaiheessa. Oho, vähän toispuoleinen kosketus, mutta ihan jees. Sanoisin minä. Mun laskeutumiset, vaikka itse sanon, niin ne on parantunut viime aikoina. Vaikka olikin vähän oikealla centerlineista, niin muuten oli varsin hallittu. Sitten palat. Oi, jumalista, toikin tapahtui niin nopeasti, ettei mitään rajaa. Otetaan ground power. Otetaan
laittaa se päälle ja sitten engiinit pois. APU:nkin voidaan laittaa mun mielestä pois. Noi valot saa jäädä päälle. Seatbelts vihdoin niin... vihdoin niin päälle APU... Autopilot off. Joo. Kyllä. Se on ihan... Se on ihan... APU bleed pois päältä myös. Ja... Yes. No niin, voimme laittaa tuolta noin ja... Sit se on niinku turnaround-tilassa, ainakin noin niinku about-jarollaan. Laitetaan toi pois päältä ja... Sit se taitaa olla. Joten, tämmöinen oli tämä. Erittäin sujuva smooth lento vähän lähestymisessä jotain, mutta eikös vaan toimi hienosti ja mielenkiinnolla tulen katsomaan, että miltä tuo näyttää toi YouTubessa sitten kaikkien niiden pakkausten jälkeen tämä lopullisen Judeemin kuvanlaatu. Mutta hei, lupaava ensimmäinen koe lentosimulaattori käytössä ja joten minä toivotan teille nyt voin sanoa rehellisyydellä, että ensi kertaan, koska nyt uskallan jopa ajatella, että seuraava kerta on, koska tämä toimi niin mainiosti. Kun painan tuota nappia, niin tämä päättyy siinä kohtaa heti.